Moro! Mä oon Joska Huovila. Siellä on Sireeni Joni jossain takaa. Me ollaan menossa Salon PTV. Ei alkaa kautta hauisreeniä. Ja mietittiin ihan extemporeet, hei, kuvataan tää reeni. Sanois mä niin? Joo. Jalka kautta hauistreeniä. Tykkää siitä. Nopeasti itsestäni. Eli Joska Huovila. Kuten jo aikaisemmin. Vittu! No niin, morjesta. Eli tosiaan mä oon Sireeni Joni, myös Salosta, 21-vuotias. Blä blä blä. Tän tarkoituksena oli ihan pikku esittely vaan itsestäni sen verran, että joo. Se on morjesta. Tässä on Joska Huovila. Sireeni Joni. Ja me ollaan menossa Salon Gymmet Fitness Centerille tekee selkä- ja hauisreeni. Ajateltiin kuvata koko reeni. Katsotaan miten me saadaan se editoitua. Katsotaan miten me saadaan rupateltua täällä kameralla. Se on meidän erittäin haastava, voin kertoa. Suosittelen kokeilemaan. Ja joo, ei siinä muuta. Pikku esittely. Meikäläinen 22V Salosta Perttelistä. Reenihistoriaa. 1,5 vuotta reenannut saliin. Nyt on 2 kuukautta tullut Joninkaan reenattu silleen, kun sali kuuluu reenatakin. Eli nyt on niinku oikein kunnon reeniohjelmat ja erittäin mielenkiinnolla odotan tulevaisuutta. Alkaa pikkuhiljaa saamaan juonen päästä kiinni ja nälkä kasvaa syödessä koko ajan. Katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessa. Joo, eli kuten tuli sanottua, mä oon Sireeni Joni, 21-vuotias myös Salosta. Ja treeni historiaan kuuluu, vois sanoa, että 2 vuotta on tullut nyt tosissaan panostettu tähän treenaamiseen. Ja nyt tässä 2 kuukautta on tosiaan tullut treenattu Joskan kanssa ja siinä samalla mä pääsin Joel Vatasen vuosivalmennukseen, joka on tuonut aivan älyttömästi lisää motivaatiota tähän touhuun ja haluan vaan päivä olla parempi ja tietenkin isompi. Kyllä. Isompi parempi. Isompi on parempi. Ja nyt on tosiaan höpinät höpistyy ja nyt me mennään treenaamaan. Ja katsotaan miten me saadaan aikaiseksi. Ylvitu. Peace out.
You are now listening to a Sombets production. Morjesta tähän loppuun vielä. Nyt on video editoitu ja aletaan kohta tonne nettiin. Eilen treeni meni tosi hyvin. Mä luulen, että mä sain ihan hyvin editoitu eilistä treeniä. Tuo ensimmäinen kerta kun mä teen mitään editointia, niin se on vähän semmoista, että kaikki pitää opetella siinä aluksi. Ja tosi paljon oppis siinä tuo eka video editoinnin kanssa. Ja kyllä mä jotain sinne sai. jotain sinne sai. Toivottavasti se on edes jotenkin katsottavaa. Ja valmennuksissa piti vielä vähän puhua, että alussa mä miettisin tosi kauan sitä, että tarviiks mä valmentaa ja että kyllä mä tiedän ja kyllä mä osaan treenaa hyvin. Mut nyt kun on ollut tässä pari vuotta tässä valmennuksessa, niin on kyllä tosi jees, että sun lähtee kaikki huolet pois niin sulta. Sun ei tarvitse miettiä, että syöksä oikein, sun ei tarvitse miettiä, treenaaksa oikein ja jos sulla tulee jotain kysymyksiä, että sä et tiedä, teekö tätä liikettä oikein YMS, niin sit sä voit vaan laittaa valmentajalle viestiä, että sun pitää vaan keskittyä siihen tekemiseen ja tulokseen saamiseen. Et se on kyllä tosi jees. Ja Vatanen on just semmonen tyyppi, kenen kanssa mä haluaisin tehdä yhteistyötä ja nyt se on tosi siistiä, että pääs siihen. Mut ei siitä sen enempää. Toivottavasti katsoisitte tätä videoa ja kommentoikaa ja jakakaa ja tykätkää ja tehkää mitä vaan. Nähdään ensi videossa.